Jaha, päivä. Sehän on uuden vuoden uotto. No ajattelin tämä video alkuun lukea nyt teille runo. Tai etkä tämä runo on, mutta kuitenkin tämmönen teksti. Tää on yksin sieluni mustaa varjoa. Muotokuvaa mustemmaksi muuttuvaa. Ei keskeeräinen kuva lämmitä. Ei se tuo varjon valtaa lohtua. Hyvin osasin kyllä alkaa, kumpa osaisin joskus lopettaa. Miksi jatkaa matkaa, joka johtaa rumaan muotokuvaan? Ihmisen irvikuvaan, kapisen raki elämään, jämään josta käteen jää, plus miinus nolla. Sehän on semmonen homma, että se tullut tänään 5 vuotta täyteen, että ei ole tullut viinaksia juotua. Eli pitkä pätkä on menty ihan kuivin suin. No nuo sanathan oli kotiteollisuusyhtyeen plus miinus nolla kappaleista pätkä. Käykää kuuntelemassa loputti, jos tykkäätte tai kuulosti miltä. Huono on kyllä laasumaan tuommoisia juttuja tai lukemaan, mutta kuitenkin niin. Tuon biisin sanat ne joskus ehkä pyöri mielessä, varsin niin tuo, että hyvin osasin kyllä alkaa, kumpa osaisin joskus lopettaa. No, osasinpahan lopettaa. Ei minä tätä aihetta ole hirveästi yleensäkään kehana tuo julki ja mitäpä sitä tiellä oikeastaan toitottamaan, mutta siinä äkkiä tullut semmonen ihmisille ehkä semmonen olo, että no nyt se jeesustelloo tuolla ja on joku raittiusseuran puheenjohtaja ja kukaan ei saa juo eikä tehdä mitään, mutta ei se niin ole. Kaikki oma valinta ja saa tehdä mitenkä haluaa ja. Eihän se alkoholin käyttö tai juopottelun lopettaminen, niin ei se yleensä ainakaan lopu sillä, että joku sanoo, että lopetapas nyt. Että onko sulla ongelma. Pitää puuta koputtaa. Pitää itse se pitää ehkä hiffata ja sillä niinku herätä siihen, että onko tämä nyt pakollista. Kun ei kai siitä jää tosiaan kätteen, kun se plus miinus nolla. Tai enemmän niin ehkä miinuksen puolelle mennä. Mitenköhän tuli itse silloin aloiteltua? Paljon on pyyhkiytynyt mielestä poikkeen asioita ja vuosia ja eikä jääkkäppiähän nuo kaikki muistot sillä lailla. Mutta ehkä se ammattikoulu aikoo oli, kun sitä ruvettiin harrastelemaan sitä kaljan juontia. Ja kyllähän jo ekaa kerrasta lähti, niin rapulat oli ihan helvetinmoisia. Se on ollut mulla aina. Mutta humalassa olo, niin sehän oli ihan parasta ikinä. Kyllähän sitä aina ootti sitä viikonloppua ja että pääs poikkiin kanssa kaljottelemaan. Mukava touhuhan se niinku lajinsa ja aikansa on. Mutta sitten kun jossain vaiheessa kyllä sitten se ilo häviää kuitenkin niin. Tai omalla kohdalla ainakin. Mutta siltihän sitä vielä vuosikymmeniä vielä varmaan jatkokin.
Joskus ollut pätkiä, että koitti vähän niinku olla ilman niin, mutta äkkiähän siihen palasi aina sitten. Jos varsin niin huonosti joku asia meni, niin eipä kun kaljakaavan kaataja. Sillähän se olo parannoo, mutta eipähän se kyllä parantu. Vaan kyllä minä ehkä omasta mielestäni olin pääasiassa semmonen iloinen juoppo kuitenkin. En minä pahasti reohanna tulla, enkä pahemmin tappeluihin lähtenä, enkä tietysti sattuhan niitä ohilyöntiäkin, mutta kellepä ei näissä harrasteissa. Juomisen tavoitteenahan oli aina se oli se humala. Humalahakuustahan se oli ihan eka kerrasta lähtien. Ja aina päättyy astihan sitä vajetti. Usein asiassa siihen asti, että se taju oli pois. Ja sillä kun se aloittaa, niin eihän sitä muuta tyyliä tietysti osaa hyvin herkässä oppijakkaan. Että pelti kiinni aina. Niinhän se mennä. Turpakiima on pelti kiinni. Nyt on muuten ryöoppi se laturi. Samalla tuo aakko tuossa kun hupattelee. Niin. Sillähän se meni tietysti vuosia. Ammattikoulussa se aloiteltiin silloin jo. Ja sen jälkeen sitä kun valmistui, niin ei ihteni työnteko kiinnostanut oikeastaan yhtään. Enemmän niin se kaljottelu kiinnosti. Ja kiljunkeetto. Kiljua tehtiin. Ei tietysti ollut varaa kaljoa ostoa, niin sitähän pystyy tekemään päihtymistarkoituksi itekin ne juomassa. Sehän on maailman yksinkertaisin juttu. Mutta sillä sitä mäntti. Kiljua ja saakeli sekamehua. Vieläkään ei oikein sekamehua hirveästi pystyn niinku juomaan. Tai siitä tullaan varmaan kiljuefekti kyllä. Tulloo sitten. No miksi sitä sitten liian ryypänä helekkaristi? No ehkä sitä on ollut ja on vieläkin helekkari ujoo luonteelta. Ehkä sitä ei ole osana eikä uskaltana olla sitten ihan niinku selvimpää ja omaa itsensä, mutta sitä on pitänyt vetää sitä keittoa ja olla vähän varmaan muuta kuin oikeasti on. Mutta niinhän se varmaan monella muulla on. Juominenhan oli kyllä mukavaa. Kyllä minä tykkäsin humalassa olla. Ja onhan se mukavaa. Mutta pitää sanoa, että onnes oli ne rapulat. Semmoisia kuin ne oli. Että sitä muottiin jossain väisälattialla sikiöasennossa ja oksennettiin kaikki mahdollinen pihalle ja sappinesteitä ja loppujen lopuksi verta vaikka oksennettiin. Ei ollut ihmeellistä sekään. Elimistö ei tykänä hirveästi nähtävästi, eikä nuo sisuskalut siitä, mutta siitä se kun taas puoli viikkoa meni vähän huonolla hapeilla, niin kyllähän se perjantaina jo suu nappasi kummasti ja oltiin mänössä ja örisemässä tuolla ympäriinsä. Paljonhan sitä mukavia muistoja
No, minkä muistaa. Jäi. On niitä tietysti aina mukavasti muistella sitä touhua, että minkälaista se oli. Mutta niin sitä, että ne rapulot ne varmaan pelasti, että sitä nyt ei ihan puliukoksi kuitenkaan piätynyt. Tuulihan niitä joskus niitä 2-päiväisiä ihan hyvästikin, että kun sai aamulla heti heräteltyä itsensä siihen, että sai pysymään se keeton sillä sisällä, niin sitten, mutta usein se jää siihen yhteen iltaan. Mutta määrät oli niin helvetinmoisia, että sitä oltiin linkkuveihtenä tuolla ja ihan älyttömän. Tai sitten tein paljon niitä katoamistemppuja, minä tein aina, että suottoin hävitä kesken kaiken. Minua rupesi joku pännimään ja pakenin paikalta aina vähin iäni jonnekin. Sitten hän ehti minua milloin mistäkin, että missähän se nyt on menossa. Että kaiken näköistä. Eihän se varmaan aina henkikään tiukassa ole ollut. Että muistan joskus havahduin tuolta sataamasta tai tuolta rannasta, niin siinä minä makasin rantaväessä, että jalat oli jorpakossa, mutta pää oli pinnalla kuitenkin. Sammunut olin sinne. No semmoista se oli. Siihen aikaan kyllä nuoriso veti keittoa aika paljon ja siinähän sitä mänttiin muiden mukaan. Mutta jossain vaiheessa se rupesi sitten, että ei helvetti, onkohan tämä pakollista. Mutta eipä sitä osana lopettaa. Moni ihmetteli, että miten sinä voit juua, kun sulla on olot on sitten niin kauheita, että verta oksentelet ja muuta, mutta joku kai siinä on. Kai siinä joku riippuvuusjuttu tulloo siihen, että sitä on suotava sitä alkoholia sitten. Joitain pätkiä joskus oli, että suottoi olla kuukausia, mitä en ottanut yhtään. Mutta tosiaan niin kuin sanoin, niin helpostihan sitä sinne esimerkiksi kesälomaa tuli, niin olihan se mukava hakkea kallioja tissutella vaikka joka helkkari ilta sitten. Että mutta eihän sitä siltä loppujen lopuksi hyvää oloa ennen tulee. Se on vaan semmoista pakoa omasta. No sitä sitten tänne muutettiin jossain vaiheessa, niin. Sittenhän sitä siirtyi tänne autotalliin juopottelemaan. Ei sitä ennen edes lähtenään minnekään. Ja sitä ryypäsi yksinään tiellä. Tänne hiipi talliin ja vetäisi aina pellin kiinni. Ois varmaan muutakin tekemistä ollut, mutta no silloin sitä ei jaksanut esimerkiksi polttopuuhommia tehdä tai muita hommia, kun ei sitä jaksanut. Illan tintas tiellä ja sitten makas loppuviikon lopun älyttömänä. Kunto ei ollut oikein kouhillaan silloin. Mutta tiedän, jotta hyvääkin viinasta ja alkoholin käytöstä, niin eipähän olisi emänteekään varmaan tavana, tai tuskinpa oisinkaan. Ja tuskinpa nyt tässä oisinkaan sitten, jos en olisi humala päässä horjuna kylillä ja millä lienen hurmana sitten. Varmaan hölmöllä käytöksellä vai millä en tiedä. Että jotain hyvääkin. Niin kuin sanoin, niin ujohan minä olin aina, niin en minä nyt selvimpää uskaltana naisimmeisille ainakaan puhumaan, että herra isä sentti.
Mutta viina toi supervoimia varmaan sitten. Sitä tänne tosiaan sitten muutettiin ja tiellä sitä tuli törpöteltyä sitten ja harvemmin ennen kylillä käytyäkään. Mutta kyllähän sitä nyt on keränä se pitkän pätkän vettä ja melko ison saakollisen sitä viinaa. Tuossa joskus muista kylillä sitä oltiin oltu kuitenkin ja tänne minut jättäneet sitten kyyvistä ja horjumaan minä olen tuohon kotiin tai ovelle sisälle päin ollut manössä, mutta sitten olin omiin nokkineni harhaatunut ja tuonne helvetin pusikkoon joutunut ja sieltä minä sitten aamuyöstä havahduin, että missähän ihmeessä minä olen, että minut on hylätty jonnekin kaupunkiin tai jonnekin. Ja sitten valo kajaasti tuolta ja minä, että missähän ihmeessä, mikä talo tuota näkyy. Hortoilemaan varovasti, että mikähän paikka oli. Sitten tämä vitsi, minähän on koto. Että viina pisti vähän aina nupin sekaisin. Että kyllähän se vaikuttaa niin kuin tullut pääkoppaan ja tuona, että ei ne ajatukset ole selkeitä moniltakaan osin silloin, kun sitä ottaa sitä viinoa, vaikka niin kuin ei ennen humalassakaan olisi, mutta kyllähän se niinku ei ajatukset ehkä aina ole niinku järkevimmästä päästä. Näkee ympärillään kaikkea semmoista, mitä ei ole olemassakaan. No se on semmoista myrkkyä se. Jossain vaiheessa sitten vähän jopa opin siihen, että ei sitä aina ole pakko olla sitten ihan kontata kotiin, mutta jotain niin se sitten rupesi siinä käymään sitten mieleen, että tarviiko sitä sitten ennen ollenkaan koko viinan kanssa leikkiä. Sitten se oli silloin 5 vuotta sitten uuden vuoden uattona. Oli, että mieleen tuli siinä Kallio juuessa, että voisikohan tämä olla se viimeinen tölökki nyt. Ja oli viimeinen tölökki silloin sinä iltana, että ei olisi ollutkaan ennen, mutta että olisiko se niinku tältä erää viimeinen tölökki. Ajattelin siinä, että kun tammikuu on tulossa, niin vetää sitä nyt se tipaton tammikuu kuitenkin siihen. Ja oon tehnyt niitä ennen, niin muutamia kertoja. Mutta sittenhän ne kuukaudet vieri siinä ja äkkiä se vuosi oli mennyt siinä. Ja kyllä se vähitellen sitten oppi, että perjantainakin kun kaappaan meni, niin sitä ei sen kaljahyllyn kautta horttoilu, että osaa se maitohyllylle melkein suunnistaa. Että sillä se aika äkkiä unohtui. Mutta niin kuin, en ole kyllä sanonut, että minä olen lopettanut, että tämä nyt on taavolla ja taako kestää niin kauan kuin se kestää. Ja jos se kestää loppuun asti, niin se on tietysti ihan lussosekki. Mutta ihmismieli on niin kummallinen, että sitä nyt ei tiedä mitä ikinä tapahtuu. Mutta en ole kaippaillut niitä rapuloita ja sitä kännistä örveltämistä. Vaikka kyllähän humalassa hauskaa on. Ei siitä pääse minnekään. Niin. Katsotaan nyt miten tässä äijän kääpi. Mutta onhan se 5 vuodessa kuitenkin edes jonkunlainen pennikin sijästynä ja nyt tämmöisen saa ostettua.
kylläpä hän sanoi, että nyt tässä maailman taloudellisessa tilanteessa ja omassakin rahatilanteessa, niin eihän tuota olisi ollut kyllä rahaakaan nyt ennen nykyään ryhmää. Miten sitä ei ollutkaan joskus varaa juopotella siihen malliin. Punainen valo syttyy. Kokeillaanpas lattaukset. Mitäs aku? Tuossa olisi aku. Nytkö se lattaa? Niin semmoista se on ollut. Se minun tieto alkoholin kanssa. Ajatus katkesi nyt ihan kokonaan. Niin, että ei tässä nyt niinku tarkoitus on Jeesustella eikä saaranta eikä mitään. Kaikki tekee omat valintansa ja se on hieno, jos pystyy ja osaa juoda sillä näpäkästi. Ja niin kauan kun se ei vaikuta sinun omaan normielämään tai vaikka esimerkiksi työelämään tai ja vielä tärkeämpää, että ei niinku muiden elämään vaikuttaa se sinun alkoholin käyttö, niin silloinhan kaikki on hienosti. Mutta sitten jos se rupeaa näkymään esimerkiksi työpaikalla, että käyt töissä, oot töissä vaikka humalassa tai rapuloissa tai sitten se rupeaa vaikuttamaan kotona sinun läheisten elämään tai muuta, niin silloin ehkä kannattaa jo miettiä, että onko tässä nyt järkeä ennen. Että voisiko vaikka pitää sen tipaattoman tammikuun ja katsella sitten. En tiedä. Mutta nämä nyt on omia kokemuksia ja höpötyksiä. En tästä nyt varmaan pietä eikä hänteen ollut tässä. Kuulen yllättäen ollut valmistautunut tuossa tähän mitenkään, mutta tuli mieleen tuossa kun isäukon kanssa puhelimessa tänään olin, niin. Tuli puheenvuoro, milloin on viimeis kaljoa ottanut. Mä ajattelin, perhana, kyllä sitä 5 vuotta taitaa tulla. Ja niin, sitä on tullut. Mutta pitää sillä kiittää, että niitä rapuloita onnes oli, niin ne piti ehkä tolokkuissaan kuitenkin. Tai olisi sitä voinut huonommin käydä. Että ei jos riittänä tuo mitenkä sitä nyt lähemmäs 30 vuotta. No ei, 25 vuotta. Jos on temponut sitä kalioon, niin kyllä kai sinne on ihan tarpeeksi. Joo. Mutta siellä rupesi akut lattoomaan ja kaikki on hyvin. Motonetista otin laturin, kun mietin, että ei tuota järkeä ole käytettyäkään ehkä hommata. Ne tupsahtaa samalla lailla niin kuin tupsahti tämäkin. Mutta ei tässä vielä olla kovasti tappiolla tämän kanssa, kun poraan silloin tosiaan se olisi roski ollut menossa, kun sitten oli akut kappaleena. Mutta otinpahan silloin jemmaa. Ja sitten löysin halavalla yhden akuun ja sitten ostin tämä pulttikoneen silloin reilu vuosi sitten. Niin onko se pakko nyt laturikkiin olla, että ei nämä mä ihan hukkaan nämä vehkeet. Eikä niin kuin sen kaljanjuonin kanssa, että menee. Rahat ja terveys on ainakin hukka ja kaikki muukin. Paljon sitä tavarataakin hukka.
nokkaa, kun sitä tolskasta tuolla menemään. Kyllä kai se rouva rahapusseja ja puhelimien mätästi tuota pitkin maita ja mantuja aina. Että kiitte pitää, että jakso katsella sitä tolskuomista. Ja eikä välttämättä aina jaksanakaan, mutta kaiken se on kestänä kuitenkin. Joo, mutta eipä siinä. Eikö hyvää uutta vuotta ja tein semmoisen ratkaisun, että tänä vuonna ei pommia taivaalle ammuta kyllä, että voihan noita katsella ikkunasta tai ulukkoa. Muuttiinhan ne ampuu varmasti. Niin. Mä tehdään tuota tortilloita tuossa ja syödään sipsiä ja limpparia juua ja ollaan muksujen kanssa tuossa kotona. Tai minä olen, emäntä on työvuorossa, mutta minä olen näiden nuorempien kanssa kotosalla. Se ihan parasta ainakin minun mielestä. Havahtui viimein siihen silloin, että pitää koettaa läsnä olla vähän ehkä enemmän. Kaikella tappoa. Mutta eipä siinä. Ei ollut tarkoitus jeesustella eikä saarnata eikä kenenkään valintoja mollata millään tappoa. Tämä nyt on minun omaan pian sisäisiä juttuja. Ja katsotaan, saanko minä tästä mitään järkevää, että editoi tuo kassa, että olko tässä piätä eikä hänteen, mutta. Tämmönen. Minä jatkan samaan malliin. Ilman viinaksia. Tehkää työ niinku viisaamas niättä. Eipä siinä, palataan asiaan. Aiku hei.